No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa me vetän vähän tipukontenttia. Kontenttia sivulla siis. Et joo, tästä on pakko tehdä koodit. Elikkä tervetuloa uuden videon pariin, siis meikä on Benno. Ja tänään ei oo arviointivideo, vaan on vaan semmonen pelivideo. Niin oota, mä puhun mun kaverin kanssa tässä. Noniin, tuu alas. Mulla on rekki päällä. Tulee. Eli siis mä oon alhaalla. Mitä mun pitää tehdä? Ei sun tarvitse mitään. Trakki. Ai ei mitään. Tai se pelaa. Ne piikkaa. Ei. Kuuleeko ne sun äänet? Joo. Entä muu? Joo. Ei vi. Ei kiroilla. Ok. Rekille. Rekille. Oho. Tui ihan nerd. No niin, missä poika vetelee? Siis mulla on niin hullusti poimi. Hei, yritä säkin nyt niinkö. Mä oon niin hullu. Tässä tulee kunnon YouTube-video. Becky and then needs to be popular. That's a dream to be popular. Kill anyone to be popular. Au. Sä voit pitää mikin päällä. Mä oon niin hullu. Mä haitan ne 300. Ei. Vahvuus mä en hitannut. Ei. Hei, älä! Miksi tiputit? Oh, point fight. Okay, alright, aiked. Äkkiä pois. Sä koonasit mut. Mitä tää on lovi? Niin edittaa. Ei! Hop! Oota. Ei saa hiilata, nyt ei saa hiilata. Karkaa! Nyt elää kuodea, meinaa FPS vähän kärsii. Tosiaan mun FPS nytten on tollanen. Oota, kuvaako? Älä tuu päälle! Mä kuvaan YouTubea. Noniin, edittaa. Ei. I think you really
Ei. Welcome to my box. Fashion light, does you want to? Peggy on the... Sulla voi olla mikki päällä. Blood got mad, kun mä vähän ammuin. Hei. Nyt taas nipusotti, tää on pakko osua. Muistatko mitä me puhuttiin? 360 no scope! Miks mä en osu enää sniperilla? Hei. Ammun tohon sivuun sua. Oho. Bro, sun pitää yrittää. Pitää yrittää. Niin, siis niinkö mitä sä luulet? Sä sanot. Ja vaan siis mitä sä sanot? Ei mitään, no niin pelataan. Krakki. Ei Windows aukis. Mä tiesin. Anna mun kaikki kestää, jumala. Ei! Miten mä jäin sulle? Koska... En mä tiedä. Se oli tuolla. NGL-legit oli. Minkä... Kräkki! Miks mä oon kräkki? Miksi mä hittää nää 300-sia? No scope! Oisko tää video nyt tässä? Mä oon kansua niin paljon. Mut siis niinkö... Tänään voi vetää Zero Build rankkia. Haluatko sä vetää mun kanssa Zero Buildia? Tai... Voin. Tulipa kiinni Kai. Niin tehdään 2 videota yhdessä. Niin toisessa mä vedän tämmösiä sniper-shotteja ja toisessa vetän tänne Siis vähän onko Zero sulla Build paljon... rankkia. Onko sulla paljon tilaajia? Mä aloitin tän kanavan vastaan 0. Vai onko se semmonen kanava, semmonen ihan, vai että 2 tilaajaa? On. Ainakin vielä. Tule nu alas sieltä pikkupoika. Kill anyone to pickpocket. Siis... Voitko tulla alas? Voitko hypätä? Miksi mä pyysin sua hyppäämään? Miten mä missasin? Tää on kontenttia, nyt on kontenttia. Miten mä missasin? Hoppaan Gangnam Style, ahka missen building. Onko sulla vielä se video päällä? Joo, mä tajan nyt lopettaa, niin seuraava video mikä tulee tänään, niin me vetään Zero Build rankkia, koska Zero Build on joskus hauskaa. Ja mä lupasin, että mä pääsen älä nyt ammu. Mä lupasin, että mä pääsen Diamond rankille. Tossa Zero Buildissä. Niin siitä tulee niinku osio. Joo. Ei. No niin, vielä 1 tappo. Mä tapasin vielä kerran sitä. Saanko mä yrittää? Ihan sama. No niin, mä tapan. No, et. No niin, erittää. No niin, tää video olisi tässä. Niin. Joo, moro. Tänään tulee siis, silti kun tämä video on upattu, niin mä alan uppaan uutta videota. Et joo, hei.